Elämää. Siivouspäivä. Hei! Hauska taas nähdä. Kyllä te minut tunnistatte, Marika äidin ja lapseni. Ja jos et tunnista, katsokaa ensimmäinen jakso uuden vuoden odotus. Anteeksi. No niin. Meillä on niin sekainen koti ja meillä on ollut vähän olemme vähän remontoinut, joten on jäänyt vähän huonot jäljet ja meillä on nyt niin sekainen päivä, eli meillä on tänään siivouspäivä. Voimme näyttää koko talon sekaisen. Sänkyjä en ole pedannut. Eteisessäkin kaikki on niin vähän riipin ja lastenhuone on sorrossa. Joten minusta on siivouspäivän aika. En jaksa siivota näitä sisarusten jälkiä. Tämä on ihan turhaa ja aikaa. Sitten täytyy vielä nämä ruskat. Nyt on puhdasta. Sun käsi näkyy vähän tiedä. No, nyt on sitten taas mun vuoro pedata. No niin. Hui, apua! Nyt se on valmis, että mä vielä käänsin sen. Ups. Nyt on meidän sun vuoro siivota tää sekainen huone. Niin on, ja nyt me saadaan siivota. Joo. Nyt on valmista. Minä tulin nyt kaupasta ja sanoin lapsille, kun on valmista, he saavat mennä ukille ja mummille pelaamaan viitä. Ei ainakaan ole mitään rikoja. Hyvin tehty. Oi, ihanasti peti on käännetty ja silitetty. Ups, en tiennytkään, että minulla on näin hyviä pikkulapsia, jotka osaavat kyllä siivota. Lapset olivat nyt niin kilttejä ja siivosivat, joten aion palkita heidät, mutta heidän pitäisi kyllä silti melkein aina siivota niin kuin muut lapset. Lapset! Hyvä, te olette siinä. Hei! Veera! Tule muut ohi täällä. No mitä asiaa? No minulla on yllätys. Aina sulla on jotain tyhmiä yllätyksiä. No niin, kaikki paikalla. Miksi sulla on aina tylsiä yllätyksiä? Eivät ne ole tylsiä. Ei yllätyksistä ja lahjoista saa sanoa tylsiä. Katsokaa eteenne. Tuolla edessä. Tuolla juuri. Ostin tuollaisen sähkömyllyn. Kesällä sen saa puhaltamaan tai kesällä siitä tulee viileää ja talvella on lämmintä. Ja sitten vielä, että pikkuiset voitte leikkiä sillä, paitsi ei saa rikkoa. Ja hei, muuten kun tää meidän siivouspäivä oli näin lyhyt, joten tää oli vain tämmönen tällainen pieni mini juttu, lyhyt, mutta hei, tämä oli tämä mini-lyhyt, ja sitten tämä ei ollut niin ihan normaali jakso, koska tämä on näin lyhyt, mutta on tulossa vielä niitä normi, ja odottelemme hyviä kommentteja. Hei muuten, PS, kannattaa katsoa, sillä me tehdään kun me ollaan Barbie-perhe, niin me tehdään traileri. Kannattaa katsoa.
Ja hei muuten, minä unohdin sanoa, että että se kun nyt piti olla se uuden vuoden tai uusi vuosi, se on nyt peruttu, sillä meillä meni koko juttu ihan pipariksi, joten sitä ei sitten tullutkaan, sillä jouduimme menemään menimme mummolaan silloin jouluksi, mutta kyllä meillä sieltäkin oli sellainen pikkuvideo, emme ole varma laitammeko sen tänne typeen, mutta voimme ehkä senkin laittaa. Okei, kiitos.